keikki. Christmas torttu. Luumuhillo. Joten me tehdään tänään joulutorttuja. Joten tehdään joulutorttuja tänään. Ja torttuihin me tarvitaan... Tää on väärin. Voitaikina levyjä, missä on joulutorttuja. Ja... tähtihilloa. Koska se on hyvä. Tässä luumu tähtihillo. Ymmärrätte. Ja sitten... keitämme ja juomme... mitä tää on? Glögiä. Varmaan kaikki selvä ja tehdään tänään tällä joulutunnelmaan. Tehdään näitä joulutorttuja ja glögiä. Let's start! We need a leikkauslauta, koska meidän pitää leikata ne joulutorttut sillain niin kuin kivasti. 10 kappaletta näitä levyjä. Mutta kun ne tehdään puoliksi, niin tulee 20. Otetaan täältä. Mä en tiedä, tarpeeksi. Kyllä me mun laitetaan tänne sitten varmaan tuonne mikroon. Joten kohdellaan sinne, tuleeko näistä mitään. Eli ensin sun pitää leikata puoliksi. Joo, ihan helppo homma. Joo. Me tehdään tänne tämmösiä näin. Tehdään tämmösiä. Oho, tuli vähän löysyä. Me tehdään tämmösiä viivoja tänne sivulle. Onko tää ihan liian kylmä? Näin. Aika monen sötti sitten näitä, että tulkaas tänne lähemmästä mikroa. Laitetaan. Joo. Me laitetaan nää tänne. Näähän siis vois tietenkin laittaa niinku osina, sillä lailla näin kaikki laitetaan samaan aikaan. Antakaa munkin leikkiä näillä jutuilla. Mäkin saan leikkiä mikrolla, jos mä haluan. Niin, koht 14. Mä saan leikkiä mikrolla ihan itse, jos mä haluan. Tässähän voisi olla tämmönen vähän aikainen, muutaman minuutin ASMR-tuokio, eli tervetuloa Iipun kokkisoun ensimmäiseen ASMR-hetkeen. Tässä me, pitää puhelia, tässä me tehdään erilaisia ääniä sen aikaan, kun mikro on päällä. Ensimmäisenä äänenä on uunin nämä vivut tai mitkä nämä on. Seuraavana, mikä tää on tonttulakien kilinäkello? Seuraavaksi katsotaan, miten mikrossa ovat levyt sojuneet. Joo, ehkä ne olisi kannattanut laittaa osissa, koska nämä jotkut näistä on semmosia... Tää on hyvä. Eikä nää pitää leikkaa puoleen osaa vielä. Noin. Sitten leikataan... Lätään vaan nää tänne. Tai niin. Tavataan näilläkin noin. No niin, sitten takas mikroon. Laitetaan se tonne. Voidaan jatkaa taas tätä ASMR. ASMR:ää. Ja seuraavaksi voitaikina levypaketti. Kuulostaa tämmöiseltä. Mikrossa ja... Tuo häiritsee, kun tulee tuohon suoraan tuohon naaman eteen. Niin, enpä oikein tiedä. No niin. Sitten jatketaan, mihin viimeksi jäimme joulutorttujen taitteluun. Sitten alamme tekemään näitä torttuja. Professional. No niin. Mä sitä tiedän, miksi. Mä tein näitä torttuja, me tehtiin yöksessä näitä joku muutama viikko sitten. Mut mä saan tästä hyvän videon. Otetaan tää veitsi, tää on vaarallinen veitsi. Tein tää kaikista isoin ja vaarallisin ja terävin ja
Voisko... Mulla on se asia kunnon kokeilla. Mulla on kokkihattu. Vaikka on vähän jouluna olo tällä hetkellä, niin kokit käyttää tämmöstä kunnollista veistä. Tää on veitsi, tää ei oo mikään puukko. Sitten me käännämme tämän yhden tänne, näin. No, se pitää tossa. Se laittaa tää toinen laittaa tänne. Wow. Me osataan jotain. Sitten täältä tänne. Ja täältä tää. Se on kyllä juutorttu. Aina ehkä joku pelti tai joku uunikin olisi ihan kiva juttu. Odottakaa se kuntti. No niin, laittaa se ensimmäinen joulutorttu tänne. Nää onkin vähän lölloi. Okei, ne antaa jotain voimaa. Kattokaa nyt näitä, ne on ihan rasvasia tuolta. Ne on ihan sulaneita. Joo, joulutorttuja. Laitaa toi tonne. Eikö nää kaikki oo tämmösiä? Ei varmasti. Mitä mä oon laittanut? Ja sit tää tänne. Mä just ikinä tullut ikinästä. Eikä ikinä tullut tämmösiä joulutorttuja. Nää on varmaan ihan hyviä. Ne on niin näitä tämmösiä just tämmösiä. Kauhean rasvasia ja nää on kauhean tämmösiä. Kauhean lötköjä nää taikina. Next we laitamme näitä tähtitorttua. No niin, eli tässä on. Tada. Joo, haisee hyvältä. Laitetaan. Tuonne lusikallinen. Sitten me tarvitaan seuraava. Tää on kyllä mukava asento. Vähän sellainen selkää sattuu. Ja sitten tulee tää kiva tämä... Tulee tähän silmille. Sitten me laitetaan nämä uuniin. Laitetaan tämä torttu juttu tähän. Noin. We have glöggi. Ruotsiksi in Swedish glöggdryck. Joten me tehdään sitä. Pakko heitellä näitä asioita. On. Älä kysele tyhmiä. Me laitetaan tänne vähän sen vettä. Me laitetaan. Tääks tämmönen joku levy päälle? Mä laitan sen 12. Meillä on tuolla tommosta. Meillä on vähän vettä siellä. Se on nyt kokonaan joo. Ja sitten me osataan sen verran, että se kiehuu. Te nähdään, kun se kiehuu. Eli te näette, vesi porisee. Me lisäämme tästä nyt loput glöggit. Nyt tulis jo. Kokki on lifehacki. Olikaa tosta. Hyvin hazardin olosta. Tunnus siltä kaikki. Ja sitten me laitetaan se takas tänne. Me odotetaan sen verran. Ja heti kun se alkaa, sieltä alkaa tulla höyryä, niin me otetaan se pois. Sen ei kuulu kiehua, vaan sitten kun se alkaa höyryämään, se on hyvä. Now I play something funny with recorder. Se oli tää joku hieno laulu. Joku joululaulu, joku jouluteema. Tämä glögi on nyt valmis. Enkä läikyttänyt yhtään. Hillo.